Käydään nyt tällä kertaa tätä lasten sähköhammasharjaa vähän läpi, että kuka sitä voi käyttää ja minkä ikäinen ja mihin ja niin edelleen. Niin tämä lasten sähköhammasharja on erittäin hyvä motivaatiokeino lapsille, että kun ne saa itse pestä sähköhammasharjalla, niin silloin se motivoi tosi paljon siihen harjaukseen. Mutta semmoinen 6-7 vanha ehkä voi jo itse pestä sitten sillä sähköharjalla olettaen, että häntä on vähän opastettu siihen harjaukseen, että kaikki hampaat tulee puhtaaksi. Mutta tämän voi aloittaa jo heti, vaikka kun hampaat puhkee sinne suuhun. Eli jos vanhemmat harjaa lapsen hampaat, niin tätä voi käyttää ihan vallan hyvin sinne ensimmäisen hampaan harjaukseen. Ja varsinkin kun nehän kutiaa ne ikenet sitten, kun ne puhkee, se kutiaa ja saattaa olla kipeätkin ne ikenet vähän, niin näillä hellällä sähköhammasharjalla voi vähän kutittaa sitä, niin se helpottaa se ien kutina sieltä ja samalla se hammas tulee puhtaaksi. Ja sitten mitä voi käyttää vielä siinä apuna, siinä harjauksessa, niin on tämä tiimalasi. Tämä on hirveän oiva keino, että tulee se 2 minuuttia harjattua ja lapsi näkee ihan konkreettisesti, miten se aika siellä kuluu tiimalasissa. Ja sitten hampaat on puhtaat, kun aika loppuu. Kiitos, nähdään taas ensi videossa.